ollaan nyt Vardössä Norjassa ja kohta mennään tommotteeseen tunneliin. Tää on niinku saari ja se menee tonne meren alle. Tämmönen putkista tehty tunneli. Katsotaan kohta, siinä on joku ajanut rekkansakin. Tää 2892 kilometriä, vajaa 3 kilometriä. On kyllä mahtavan näköinen tunneli tää. Otetaan nyt tässä koko pätkältä tää video. Sen voi tietysti kestää hetken aikaa, kun on melkein 3 kilometriä pitkä. Meniköhän tää jonkun 200 metriä suurin piirtein merenpinnan alapuolella. Tuo on ihan erinäköistä tunnelia kuin tuo Suomen puolella. Ihana viileä täällä on ainakin. Rupee varmaan pikkuhiljaa loppuun tää tunneli, kun rupee mäki nousee. Aika jyrkkä nousu tässä on kyllä. Eihän täällä mikään navit eikä mikään toimi sen verran. Syvällä ollaan kumminkin kallion sisässä. Tai meren alla. Siinä tuli joku kahjo toinen karavaanari kanssa. Kohta sukelletaan tunnelin toisesta päästä pihalle. Oli kyllä jännä kokemus.